Nyt näkyy. Joo, nyt näkyy. Heippa! Heippa! Nyt me ollaan täällä Tallinnin prinsessalla. Ja me päästiin kahden tällaisen mukavan miehen seuraan. Kuka sä oot? Minä olen tuolla... Tuolla kamera. Minä olen Vilho. Vilho. Minä ei olla kauan ollut täällä vielä ja suomi kieli on vähän heikko. Mutta minä yritän ymmärtää tämä juttu, että mikä tämä oikein on. Että mistä Vilho oot? Minä Tallinnasta. Paska. Puhut totta. Minä oon tuolta jostain... No nyt minä olen töissä tuolla Suomessa. Miksi? No, ei ole töitä Virossa, ei ole. Palkka huonoa, vähän töitä. Suomessa paljon töitä, hyvä palkkaa. Tällainen juttu tämä on. Ja sitten mennään yhtä työkaveri katsomaan huomenna Tallinnaan. Okei. Okay. Joo, lähden mukaan. Lähden, selvä, kiitos. Okay. Terve. Thank you. Poikki. Poikki.